Joo, käytiin äsken syömässä. Sos. Ei tarvitse kuvata mua. Täällä on ihan sikakylmä. Todella kylmä. Tuolla. Very cold. Käytiin just syömässä. Kyllä. Ei joutu jonottaa kuin ehkä puoli tuntia. Ei kestänyt tänään niin tuntia. Eilen jonotettiin yli tunnin Joo. ruokaa. Ja me meni varmaan puoli tuntia ennen kuin me päästiin istumaan. Jep. Että sille. Jep. Sitä ei eilen kerrottukaan. Ei. Eilen ei kyllä paljon kuvattu. Sori siitä. Ei kyllä. Ei ole oikein mitään kuvattavaa, koska me vaan jonotettiin jonon perään. Jep. Se oli hyvin... Ois ollut hyvin tylsä video. Niin. Ja kirppiksellä ei oikein voi kuvata. Jep. Eikä oikein myyntipöytäsalissakaan, koska ei siellä kuule mitään. Ei. Korkeintaan jos mä pistän vaan jotain musiikkia taustalle. Niin. Sitä meidän puheita ei kuuluisi. Nope. Mä kyllä on jotenkuten onnistunut aina tekstittämään ne. Ja ei ne autoja. Tule. Mitä se jäi odottaa? Nuo tuli nuo. Nuo tuli. Niin. Nuotio tuli. Nuotio tuli. Suomen kieli. Mä en tiedä kummalla mun on nyt kylmä. Onks mun rintakehällä kylmä vai onks mun jalvoilla kylmä? Joo. Tai sitten molemmat. Joo. Ei enää. Mulla on niinku koko viikonloppu mä niin joko sanon joo tai sit mä oon sanonut kyllä. Niin. Niin. Sulla on kyllä tullut... Mä en mahdu kävelemään. Eikö sä mahdu kävelemään? En mahdu. Mä mahdun. Kai. Mulla ei tällä hetkellä on niin nyt hampaita. Ei otsikas hampaita, en ottanut niitä vielä suuhun. Niin. Tavaroiden raahamisesta asemalle tulee yhtä tuskaa. Ne painaa. Niinku kirjaimellisesti. Vai mitä? Erittäin paljon. Niin. Mutta on kyllä ollut ystävällistä porukkaa. Juu. Tänään tuli uusi Amane vastaan. Ai. Eilinen Hiljasin nuo jarrut oikein kunnolla. Eilinen Amane ei päässyt tänne. Kyynel. Hei, jos katsot tätä videota. Niin. Amani. Amani tänne. Amani pitää olla muukais. Jatka. En jatka. Niin. Yks vaan en jatka. Etkö sä jatka? Ei. Hämmentävä, nyt taas tuntuu tosi lämpimältä. Mulla ei. Mulla alkaa tuntua. Mulla kai katossa tuntuu sitten lopullisesti. Lopullisesti. Joo, sieltä nyt narikkaankin oli aika Kyllä. Tai jos tarkoja ollaan tonne telttaan, joka menee näkyy jonkin ajan kuluttua. Ja mun kengät hajos lopullisesti. Niin niistä lähti sen väri kokonaan irti ja ne teipit irtos. Ai surullista. Eikö ollutkin? Kyllä. Niin nyt mulla on ihan peruskengät. Ei tunnu ihan normaalilta. Täällä on aivan liian kylmä. Onneksi päästään kohta sisälle. Ja sit kun me raahatan niitä tavaroita, niin sit on taas liian kuuma. Niinpä. Miksi ei voi olla hyvä? Mut mä hienosti opin meikkaamaan yllättävän nopeasti tänään. Eikö niin? Jep. Aha, hyvin historiallinen Musta ei hetki. ollut tänään apua. Ei oikein. Oli vähän silmät ristissä sulla. Joo. Niin. Nimimerkillä liian lyhyet yöunet. Mä olin taas ting! Ylienet. Illalla. Okei. Jees, eli siis niillä oli vielä tuplasti enemmän tavaraa kuin meillä ja sit me että mennään hissillä. Sitten. Pyhjäpahme, mitään hissiä löydetty. No ei. Sitten me jouduttiin mennä noita portaita pitkin tuolla. Jälleen portaita. Kyllä. Siis eihän tänään ole mitään muuta kuin portaita. Koko viikonloppu perjantaista. Perjantaista sunnuntaihin. Pelkkiä Ja portaita. Kodipaikalla portaita. Kyllä.
juna-asemalla portaita. Kyllä. Tuossa välillä portaita. Kyllä. Sentään ei jouduttu hotellihuoneen 7. kerrokseen mennä portaita. Aita. Vitsiäs. Mua oikeesti kuumotti, että jos tulee palohälytys. Ole hyvä. Sano. Ei onneksi tullut. Mä kuvaan nyt sua vuorosta. No, mä en Kaikki on nähnyt mut. Alkaa ohittavaa junaa raiteella 2. Selvä. Se uppför tåget som passerar stationen på spår 2. Okei. Please beware of Eli the kohta passing ei train kuule on mitään. track 2. Kohta tulee korvaan raiskaus, kun se Voi. juna menee ohi. Voi ei. Hän näyttää ihan kamalalta. Täytä. Tällä sympaattiselta näytellä. Meillä Tää on oli... tämmönen green screen huppari. Kyllä. Ihan mukavan lämmin. Kyllä. Meillä oli oikeesti tää eeppinen tää kuvausasento, voi mitään. Kyllä. Kuvasitko sä jo se? Joo. Tai no en. Ootapa. Okei. Siis. Oota, saaks tää yhtään... Puhelimen siihen. Hetkinen. Joo. Mä niinku oltiin tälle. Kyllä. Kaunis kuvausasento. Kyllä. Perfecto. Tollanen on se oikea kuvausasento, kun kuvataan. Kuvausasento. Kuvataan puhelimella. Oli kiva koni. Kyllä. Tarkkaan. Silleen sori, mut siitä on todella vähän kuvamateriaalia. Lauantaita. Niin. Koska ei oikein viihtynyt kuvalta pelkää jonotusta. Jonotusta. Ja sitten kirpiksellä ei oikein viihtynyt kuvata, kun siellä oli niin paljon porukkaa. Ei siitä olisi mitään tullut. Jep, ole hyvä. Voi kiitos. Täällä on ihan sika kylmä. Siihen tuli jotain siihen. Ei siihen mitään vakavaa tullut. Niin, tosiaan. Mä rupesin tuijottaa tonne kylttiä. Kohta kuuluu kauheita ääniä. Kyllä. Kuuluu pian ääniä. Pitää varmaan lopettaa siksi aikaa. Ei. Joidenkin korvat mene. No, ei voi mitään. Joo, mulla on jo vissiin hyvin vielä näkyy nää Tsukasan meikit. Joo, ne näyttää kamalilta ilman Peruukkia. muuta Kyllä. kossia. Se Näyttää näytti- siltä, että sä et ole nukkunut 100 vuoteen tai 1000. Niin, voi olla. Sitten tää sinetti. Ei löytynyt liivanirrotinta. Liivanirrotinta. Me ollaan nimetty täällä niin 2 pulua. Ja ne on, Pöysti ja Pirjo. kyllä, Jokuhan rakka vei pöystin ruuat. se oli Ilkkä. Joo. Se oli varmaan Jami. Pitää muu dramaattinen nauru oli. Mulla on siksi huppu päässä, koska täällä on todella kylmä. Samoin. Mun käet En mä jääty. normaalisti käytä huppua. Ei. Niska jäätyy, mutta takamus jäätyy, koska tää penkki, missä eikö niistä se ollut on tosi jääky. jees? No, Kaula huivii. Mulla niin. ainakin. Ja sitten sisätiloissa se tuuletin. Kyllä. Mikä hauskinta, me kummakin pidettiin sitä vielä aamulla kädessä. Silleen, kyllä tää muistetaan. Niin. Höpö, höpö. Ei tietenkään. Sun käsi vähän. On tää homma. Seikki. Puoli tuntia vielä. Ja mä just äsken hoksasin. Miksi hemmetis mä en kuvannut myyntipöytäsalissa? Hyvä kysymys. Tai edes siellä ylhäällä. Niin. Tosin siellä oli jostain syystä tosi vähän niitä myyntikojuja. Joo, ja sitten Kirppiksellä oli 2 kilometrin jonot. Kyllä. Mut sen ei Kirppiksen vartija. Niin, se joka päästään sisään, niin se oli tosi mukava. Kyllä vaan. Se niin suostui pitää niin vahtii meidän tavaroitakin, kun niin me pyydettiin siitä. Niin, kun meillä oli vähän turha isoja ja ne Kyllä. ei mahtunut enää narikkaan ja ne ei oikein ollut semmosia, mitä voi pihalle viedä sinne isoon narikkaan, niin hän sitten kiltisti otti meidän tavaramme hetkeksi siihen. Kyllä. Mutta kamusia. Please, lopeta joku. Tää on niinku 5/5 kuva, mutta minä oikeesti puuta. Toi kuvastaa niin kylmää puuta. Kylmää puuta. Ei oo niin hyvää, vaan nyt niin kylmää puuta. Miksi me oltiin? Miksi sä ajattelit, että tää on hyvä idea? Puita. Hei, laitetaanko noihin pikku nuotio, niin ehkä ne lämmittää meitä. Vähän bensaa. Ottakaa meille yksi pölkki, että saadaan nuotio.
automaatin junaa. Siinä oli jotain pikkupoikia, niin siis juna oli tulossa, niin tossa on toi viiva, et minkä yli ei saa mennä. Ei missään nimessä. Niin ne koko ajan niin hyppeli siinä edes takaisin ja melkein yltäsi raiteille ja se kuski joutui jo niinku töötätä niille, että älkää nyt oikeesti viittikö. Ja sit ne niinku tönii vielä toisiaan sinne. Siis ihan typerää, että oikeesti kattokaa niiden lasten perään. Kyllä. Koska voi käydä vielä huonosti, vaikka ei ole tarkoitus. Sen verran tulee toi junan niin voimakkuus, tuulen voimakkuus, että se oikeasti voi heivata tonne. Niin voi. Sen takia siinä on toi viiva. Niin. Se on Tämmönen. eri, kun mennään kyytiin ja se juna on pysähtynyt, niin silloinhan se on pakko ylittää, mutta silloin kun juna on tulossa, niin ei. Eikä kyllä muutenkaan niin muulloin tarvitsisi. Niin. Elikkä siis. Älä veikkaa, että tää jää tähän ja tää lähtee takas Helsinkiin. Jep. Juna ei oo meidän. Katsos on taas korjattu. Mutta ei se auta tähän kylmyyteen. Pitääks mun ruveta jotain lämpötanssia laulaa? Lämpötanssia laulaa, what? Mikä Ai, on? 28 minuuttia vielä, jos se ajallaan. Voisko olla vaikka etuojassa? Niin, sille. Tai siis voi tosi harmi, jos ei olis. Ai että käsi sattuu, mun selkää sattuu ja muunkaan joku palovamma tuolla, en sano missä, mutta au, minun sattuu. Kuvaa Niin. välillä itseäsi, älä kuvaa minua. Okei. Sitten tänään myös törkyttiin vielä Toisen amanee. Tätä on melkein vähän huono juttu. Me ei muistettu laulaa anime-karaokea. Tai me muistettiin, mutta ei me missään välissä kerrottu. taaskaan. Niin. Siis suoraan sanottuna mä unohdin. Mä muistin, että mulla kai sä sitten muistat sen myöhemmin. Sitten kun mä muistan, niin me ollaan just jossain kirppisjonossa. Sitten kun tulee kirppikseltä ulos, niin en enää muistanut. Mä mietin, että milloin sä haluut? Oisit puhunut. Mä luulin, että sä niin muistit. Ja mun fyysainen hampaan ja huulin sattuu, kun on kuivat. Ryyppytauko. Siis ihan vaan tommonen limu. Toi kuulosti muuten olisi kuulosti niin väärältä. Ja kyllä. Ihan vaan kola. Joo. Kola, kola. Kola, kola. Kola kola. Konikola. Tuli kyllä niin kyynelet eilen kun avattiin ne yllätyspussit ja sieltä tuli koira. Niin, Surullista. kyllä. Mä todennäköisesti tuun lisää lauantaina niin videon hivenen kuvia. Se on sen verran tylsä video muuten. Kyllä. Kyllä. Siinä pitää laittaa maailman söpöin veljesten kohtaamiskuva, mikä on tosiaan Instagramissa jo. Kyllä. Löytyy sieltä. Onko se liian söpöä? Se on liian söpöä. Tunteet nousee pintaan sen, kun se on niin söpöä. Se oli niinku aitoa tunnetta. Se ei ollut, Se ei ollut näyttelyä. Se ei näyttänyt tiedätkö semmoiselta väkiseltä. Ei. Se tuli niin luonnostaan. Amani oli kiva. Se nappasi mut. Viesti. Mun viisaiden hampaat. Niitä on tulossa. Voit kuvitella, kun ihanasti toi polttelee. Au. Kun iho Ja hikoilee ja se on palannut. Ouch. Siis kun Varmasti moni on piti kokenut laittaa sen. sinne tiedätkö semmosia vanulappuja, millä putsataan meikkejä. Se olisi vähän niinku suojannut sitä. Joo. Mä unohin. Totta kai. Ja nyt se vasta niinku tuntuu taas. Siis ei se aamulla tuntunut. Mut nyt kun mä oon koko päivän niinku ollut. Sit kun yrittää laittaa tätä paitaa sinne silleen suojaksi, niin ei sekään oikein onnistu. Joo. Ja sit hienosti me ei oikein meinannut mennä toi meikkaaminen aamulla putkeen. Kun me oltiin tehty semmonen sopimus, että hän... Ei näy nyt. Mä käännän, koska... Me ei näe. Niin. Et hän meikkaisi mun silmät. Kajalin. Kyllä. Tänään ei onnistunut. Eilen jotenkin. Kyllä eilen onnistui. Niin Tänään ei. Ei onnistunut. Ei niinku millään. Ei. Niin sit me hienosti jouduttiin tekemään sellainen kompromissi, että mä niin mun silmät, mikä se nyt oli? Ripsari. Niin, ripsarilla. Loading. Niin. Sillä, ja se onnistui hyvin, kuten näkyy. Ja Raahataanko kohta luume tonne eteenpäin? joo.